Tää tulee olla ihan farssi oikeesti. Ei, hetkinen, mikä? Onko toi vaan tollanen? Miten voi olla? Se on fossiili. Sitä on aika siisti. En oo ennen näin. Ei laavaa. Tehdäänkö Benderportaali? Tuolla on laavaa lisää. Näyttiin laavapuuli. Tässä se vene mä tapaan. Mä otin lämää. Joku mä otin. Ai niin. Au. Ai niin, meillä ei ole kilpeä. Hetkinen, mihin meidän yksi rauta meni? No varmaan siihen puketti. Ei mennyt, kun meillä oli 4. No ne katoaa välillä. Meillä on ongelma. Mä auton. Au. Miksi sulla on poisoni? Se on ihan mäkisilmä. Ja siinä on ihan toasti laavaa. Siinä on yksi laavasorsa blokki. Tuu tänne. Mennään veneilleen. Se sanoi, että tuolla on veneitä, mutta